Terve! Minä luen teille nyt sadun. Sen nimi on Haavemaa. Sadun kuvittaa Tuomas Kauppinen. Oli kerran pieni pojanpalleroinen nimeltään Heikki. Heikki eli aikoina, jolloin pienet pojat laitettiin yksin paimeneen. Heikin tehtäviin kuului valvoa, ettei karja karkaisi naapurin niitylle tai ettei mikään petoeläin pääsisi hyökkäämään karjan kimppuun. Paimenessa olo oli joskus pelottavaa, joskus hyvinkin tylsää hommaa. Heikki katseli taivaan pilviä ja kaunista auringonpaistetta. Oli aika haaveilla. Heikillä olikin meneillään hieno projekti, sillä hän oli mielessään rakentanut oman maailmansa, Haavemaan. Haavemaa oli kaunis paikka, aurinko paistoi ja aina oli kesää. Ihmiset olivat ystävällisiä ja kaikille riitti ruokaa ja hyvyyttä. Haavemaan keskelle oli rakennettu haaveiden linna ja kerrottiin, että siellä kaikki haaveet muuttuvat todeksi. Heikin mielestä Haavemaa oli paljon mukavempi paikka kuin oikea maailma. Hän ei ollut koskaan vieraillut Haavemaassa, rakennellut vain. Tänään hän päätti kuitenkin kokeilla. Heikki pinnisti tahdon voimansa äärimmilleen ja kas kummaa, läheiseen notkoon alkoi muodostua kaupunki. Kaupunki kimalteli kauniina ja sitä ympäröi muuri, joka oli rakennettu pilvistä. Heikki nousi haaveilupaikaltaan ja lähti kulkemaan kohti pilvistä porttia. Kaikki tuntui tutulle ja kuitenkin samaan aikaan vieraalle. Portinvartija tervehti Heikkiä ystävällisesti ja päästi hänet kaupunkiin. Heikistä tuntui kuin olisi vieraillut vanhan ystävän luona, sellaisen, jota ei ole nähnyt pitkään aikaa. Tulehan Heikki syömään, kuului yhtäkkiä kaupungin keskellä olevasta linnasta päin. Heikki huomasi olevansa todella nälkäinen. Hän juoksi katua pitkin suoraan linnan portista sisään ja saapui suureen ruokasaliin, jossa odotti Martta. Hahmo, jota Heikki ajatteli aina, kun paimenessa pelotti ja hänellä oli ikävä äitiä. Martta, onpa mukava nähdä sinua. Heikki juoksi mummon syliin ja rutisti häntä kovin. Minulla on ollut ikävä sinua. Käy syömään, poikarukka. Kyllä ruokaa riittää. Ja niin Heikki söi. Hän söi kaikkia niitä ruokia, joita oli nähnyt hienon herrasväen syövän. Heikkiä nolotti syödä yksin niin hienoja ruokia, ja niinpä hän kutsui paikalle mielikuvitusystävänsä Pekan. Yhdessä pojat maistelivat herkkuja, joita Martta Muori heille tarjoili loputtomista varannoista. Lopulta Heikki oli niin pullea, ettei kyennyt juuri liikkumaan. Hän oli syönyt liikaa. Silloin kuului huuto. Apua! Lohikäärme tuli, suu on kaapannut Haavemaan prinsessa ihanaisen. Tulkaa kaikki heti tänne nyt! Haavemaan valtias oli luvannut prinsessan pelastajalle puoli valtakuntaa ja rapiat päälle. Rapiat, rapaa, raparperi piirakkaa, mietti Heikki. Sitä en olekaan vielä maistanut. Mene sinä, Pekka, vaan. Minä jään tänne vielä nauttimaan marenkitorttua mansikoilla ja sitten ehkä vielä mustikkanisua. Ja jälkiruuan jälkiruuvaksi kirnupiimää pikkelsillä ja ehkä sitten vielä. Sitten kuului ääni, hurraa, vanha punaturpa tulisuu, on kohdannut loppunsa. Kauan eläköön Pekka ja hänen toimeliaat ja vahvat nyrkkinsä. Ehkä vielä ruunepärin torttua. Niin miten se oli? Ai, voitit Pekkasen taistelun. No sehän on kiva, joo. Onnea vaan teille. Hei, mitäs tuolla on? Heikki huomasi ruokasalin lattialla kolikon, ja sitten toisen, kolmannen, neljännen ja viidennen. Ne kiiltelivät niin kauniisti,
että kaikesta yleensyömisestään huolimatta Heikistä tuli rahan ahne. Hän ryhtyi keräämään kolikoita, tunki niitä taskuunsa, kunnes taskut repeesivät, teki nenäliinastaan nyytin ja yritti kerätä niitä vielä siihen, huonolla menestyksellä. Kolikot levisivät ympäri lattiaa ja yhtäkkiä Heikki huomasi olevansa jonkun jalkojen juuressa. Hän huomasi katsovansa täysin vierasta hahmoa. Minä en ole tätä luonut, mietti Heikki. Kuinka uskallat? Tiedätkö, kuinka vaikeaa haavemaahan on päästä? Kuinka etuoikeutettu olet? Minä kutsuin sinut, näin kuinka kovasti ikävöit äitiäsi ja pelkäsit. Laitoin sinut kokeeseen, jota et läpäissyt. Nyt ikävä kyllä joudut poistumaan. Toivottavasti otit opiksesi. Haavemaassa ei kannata leikkiä, sillä ne voivat käydä toteen. Missä ovat sinun ajatuksesi, sinne vievät sinun tiesi. Näin kertoi Haavemaan oikea valtias, sen luoja, Herra ja Hidalgo. Ja niin Heikki heräsi haaveilupaikaltaan. Karja oli ryhtynyt märehtimään puron varteen ja kaikki oli rauhallista. Poissa olivat Martta, Pekka, Tulisuu, prinsessa Ihanainen ja Haavemaan valtias. Läsnä oli hiljaisuus, humiseva metsä ja paimenpojan arki. Heikki kokeili taskujaan. Hän oli Haavemaassa tunkenut kultarahoja taskut täyteen. Nyt siellä oli vain kuivuneita lehtiä. Hän veti esiin rapisevia lehtiä, kunnes taskun pohjalla, kaiken alla, oli kuin olikin pienen pieni kultaraha. Se oli lahja Haavemaan valtialta, joka ei loppujen lopuksi halunnut mitään pahaa vierailleen. Sen pituinen se.